Hyvää huomenta. Täällä on minus 22 tällä hetkellä. Paikkakunta kaustinee. Kävin auton laittamassa lämmitykseen. Olisiko 10 minuuttia sitten. Se saa nyt kello nyt 6, niin se saa varttia paljon. 7:30 tai varttia paljon 7 saa käynnistää. Ja lähtiä lumihommiin tuonne yhteen paikkaan. Ja siitä se aamulla teki käynti. Varmaan keitellä kohta kahvia, että saa koneiston pyöriä ja hädeille ja käyntiin niin sanotusti. Että oli kyllä, kun mä kävin ulkona ja ei ollut niin kuin lakkia. Nämä hiukset saa ilmaa ja niin. Oli aika rapsakka keli. Täytyy sanoa, että mutta niin vaan rupesi korollaan sisältä lämmin hörskyttää ja työntää lämmintä ilmaa. Se saa nyt tosiaankin, niin kuin aikaisemmin sanoin, että saa olla tuntia vartti. Sitten voi uskaltaa laittaa käyntiin. Ja tosiaankin tuossa aseman puolimmaisessa promiilissa on kaakauta. Ja tuossa tässä on kahvia, tässä on kaakauta. Että ei ole mitään Nyt on tehty työ, mikä pitikin. Auto lähti hyvin käynti, oli lämmityksessä sen tunti toista. Niin, hyvin lähti käyntiin ja lapio on lumeet, mistä pitikin. Ja otin sen esineen tai sen asian, mikä piti ottaa kaivaa sieltä, minkä olen tien, niin se yhdestä peltivarastosta, niin otin sen autoon. Ja nyt tänään tulee Kokkolan reissu. Mä vien samalla se sinne, mikä mua pyydettiin. Ei käsketty, vaan pyydettiin. Mutta nyt on homma hoidettu. Ja nyt voittaa lisää kahvia. Vähän pikkuinen kuppi. Tuon tää kahvi hyvänä ja aamusi. Aikaisin ollaan ollut liikkeellä.
Sitten mä siinä 2 ja 3 välillä heräsin. Ja aivan järkyttävää näräs. Aivan tiedon, aivan käsittämät. Hei, mitä? Nousin ylös ja otin semmoisen batterilasiin ja laitoin vettä siihen ja semmoinen keskikokoinen teilusikallinen, kun niitä on isoja pieniä, niin teilusikallinen ruokasooda ja verin. Tässä samassa tuulissa istuin. Oi vitsi, mikä saunis. Tuli kauheita röytäyksiä, mutta kyllä helposti. Menin nukkumaan niin melkein saman tien sauneen. Sitten mä heräsin 5:30, soi kello. Heräsin siihen, laitoin kahvit tippumaan. Siinä samalla kävin laittamassa auton lämmitykseen ja tarkistin, että rupeaa lämmittämään ja näin. Sitten olin vain kämpille tai tähän tupaan. Ja tässähän sitten tämä oli, niin kuin edellinen videon osio olikin siitä. Niin. Tässä ollaan, juuran kahvia. Ja katson tässä, mulla on tämä Instagrami auki, mulla on TikTok auki, tässä on koneella. Ja sitten on sähköpostia, Facebookia ja itse YouTube tässä näin, että mun on kaikki, jotka sosiaaliset mediat ja sosiaaliset verkostot on auki, että on niinku ajan harjalla. Ai että. On vaan hyvä. Hetkinen muuta, mulla on vielä kebabrulla tuolla jääkaapissa. Ottakaapa mä pahain sen. Tässä on. Tämä on maistu pahana. Tuo on hyvä. Muista vasta jää. Se mitä vikaa on. Vaikolla jääsäkö? Tämä on jääkaapin takaseinää vasten. Muuten hyvää. Hyvin terveenä aamupala, kebabrulla. Eipä varmaan kovin moni syö kebabrullaa ja kahvia aamuisin. Tämä on kyllä mä. On hyvää. Moi. Nyt tänä päivänä on ollut monta hyvää asiaa. Tai no, on huonojakin. Mutta tänään mä monen kuukauden jälkeen mä sain matkahuollosta pakettia, 2 pakettia. Ja ne on tässä. Nyt te näette, mitä täällä on. Mä avaan tuon, tai yritän siis avata. Jotkin missä täällä on tuolla. Matta puukko. Ja kosuskin siihen
Noi. Kyllä. No voi juu. Voi juukelis puukelis sanoo. Kauhea ponssa. Kurjan hauska ponssa. Niin, täällä on ensimmäinen. Da. Ja. Täällä on. Ja. Tämä on se, minkä mä tässä ennen. Ei ole ketään kotona. Tuota. Lähetyslista. Mikä lähete? Keräslista. Sitten tämä pikkuinen paketti, mutta teikö miksi tämä on laadukas? Rode. Katsotaanpa minkälainen tämä on. Tätäkin vaikka vaan tämä on vain 20 tai 95, mitä tämä on. Tai jotain, mä muista. Niin tuota, vaikka tämä on ollut halpa, niin mä en ole ikään tullut hommattua. Nyt mä hommasin. Aukea. Et sä olisi välttämättä halua vouhuta. Hei, täällä. No niin. Juu. Tämmönen. Ei. Noin. Kokoonsa näiden painava. Ei oo mitään kuttaperkkaa niin sanotusti. Joo, kato, tuossa on nuo ovet. Ne on johtoinpaikka. Ja sitten tämän tuota saa laittaa vaikka kameran salamakehää tai tuon salama tuohon, mikä on, missä mulla tuo Rode Virelesko nytkin on. Niin tämä saa siihen, vaikka tuohon Virelesko ja tuohon joku muu. Tai vaikka joku ledivalo tai joku tämmönen. Kätevää. Sitten toinen. Katsotaanpa. Ei tätä tarvinnut. Aukeaa perkele. Tämä mä tilasin ensimmäisen. Tämä on tullut jälkeen. Tuo on. Niin joo. Au. Tuota. SC10. Kuinka pitkä tämä on? 2 senttiä. Olipa pitkä. Siis ihan kauhean pitkä. Tämä on todellista. Tuossa lukee pakit, lukee long. Mistä kohta tämä on long? Joo. No, ei voi mitään. Käydäpä silti. TRS. Sitten. Aukea. Varsakala. Täällä on pussukka. Tää. Aha. Ei, se on tämä. Kosteiden poistaja.
Mitä tää on? Niin se on se, joo. Ei mitään. Meni jo. Haisee niin ihana uudel. Ei oo mitään. Tuot suit tuota vai. Roaring. Ei saa keli. Ei minä en uskalla nyt mattopuukaa. Samperi se on johtapoikki. Noin. Ti-di-di-di-di-di. Jaa-na-na. Tiri-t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 i-
Noin. No tämä nyt on kuitenkin pitempi. Tämäpä on laadukas. Ainakin tuntuu semmoista, että ei ole semmoista normaalia johtoa. Tämä on semmoista, niin kuin, tämä punottua, mutta tämä on semmoista, niin kuin, tämä tuntuu teikö semmoinen kestävällä. Todellisuushan voi olla ihan mitä vaan. Noin. Tämä sitä kiinni, vaikka tämä mikrofoni, mikä tässä on. Tuoli noin, tuolta paijalta. Hetkinen. Niin joo, tämä pitää katsoa. Tämä kauluspitiikä tai mikä tämä nyt on. Oikeata nimeltä, mikä onkaan, en tiedä. En muista. Hetkinen. Tämä johto siis tulee varmaan niin kuin tuohon. Oi, oi, menikö mä oikein? Noin. Tämä se tää. Hetkinen. Jei! Mikä juttu tämä sitten on? He? Hetkinen. Mikä juttu tämä on? Kuinka ummista tämä johto pitäisi mennä niin kuin tänne? Mä tiedän, että kun mä väännän tämän puoliväkistä, niin tuo johto poikki. Siinä sitten siis ollaankin. Johto poikki. Terve! Eihän se tuosta nyt hyvää, niin aika voi mennä.
Noin. Pane edes johto poikki. Tau, tadau. Nyt se. Se on vaan niinku tämmönen. Se on niinku oikein ymmärrä piti. Oliko näissä ohjeissa jotain? En kyllä tiedä. Ei siinä varmaan mitään ohjeita ole. Ei voi mitään. Tuo on tämmöinen nyt. Kuitenkin tämän saa tuohon. Tähän näin. Miten on? Noita on hyvä. Noin. Nyt on uudet rodeet avattu ja nyt huomenna meidän testiin. Siitä tulee video. Mutta tämä päivä on näin purkissa. Kiitos tästä päivästä. Ja näkemiin. Ja nähdään seuraavalla videolla. Moi.